Hyvää lauantai-iltaa kaikille. Mulla olisi teille yksi kanavasuositus jälleen kerran. Eli tämmönen tubettaja, Lex Härkä. Käykääpä katsoa sen videoita. Kaveri on yli 200 kilon raakapenkkaa ja se on nostanut samoissa kisoissakin mun kanssa. Ja treenaa intensiivisesti, se on pudottanut painoakin useamman 10 kiloa. Tällä hetkellä taitaa olla jossain 125 kilon huitteilla. Isokokoinen kaveri ja raakanosto on 200 penkis kakkonen. Tuossa on video, kun se penkkaa raakana kuukausi sitten 20. Ottakaa kanava haltuun. Sillä on hyviä videoita, vaikka ei ole paljon, mutta kuinkahan mä nyt saisin tämän kameran käännettyä. Tehäs näin. Pannaas video täältä pyörimään. Siinä on 202. Ja pysäyttää vielä alhaalla hetkeksi. Kovan luokan nostaja. Sitten katsotaan vielä toi toinen. Tuossa on 20. Tää tuli kuin tyhjää vaan. Sillä ei ole tällä hetkellä kuin 8 tilaajaa. Se on aika uusi täällä YouTubessa. Käykää ottaa ilman muuta kanava haltuun. Jos haluatte nähdä, kun isompi rauta nousee. Minä ja muut ollaan harrastelijoita vielä tähän Lexiin verrattuna. Ja tässä on tässä on kovan luokan nostaja. Kevyttä, mutta ei siinä. Hyvää viikonloppua kaikille ja pysykää vahvoina.